niin tällä viikolla eduskunnassa. Ja ennen kuin jatketaan tästä aiheesta vähän tarkemmin, niin luodaan vähän kehystä vielä tähän, että mistä puhutaan. Hyvää iltaa TV-uutisista. YK:n raportti varoittaa ihmiskuntaa ilmaston lämpenemisestä jyrkkäsanaisemmin kuin koskaan aikaisemmin. Tutkijat varoittavat, että ilmasto lämpenee ihmisen toiminnan takia vähintään 1,8 astetta tällä vuosisadalla. YK:n ilmastoraportin mukaan Suomessa keskilämpötila voisi nousta jopa 9 astetta seuraavien 100 vuoden aikana. Kaksi pohjoisnapaa ympäröivää merkittävää merireittiä ovat nyt ensimmäistä kertaa samanaikaisesti vailla jääpeitettä. Jäätilannetta tarkkailevan yhdysvaltalaisviraston National Ice Centerin mukaan sekä koillisväylä että luoteisväylä ovat satelliittikuvien perusteella jäästä vapaita. Näihin uutisiin on totuttu siis tulvia, myrskyjä, sään ääriilmiöitä. Te olette yksi tämän maan parhaiten informoituja päättäjiä siitä, että mitä ilmastonmuutos merkitsee ja kuinka sitä voidaan torjua, kuinka iso lasku siitä yhteiskunnalle aiheutuu. Vielä palataan tähän asiaan, että kuinka vakava paikka tämä tämänhetkinen tilanne nyt on? Kyllä, se on erittäin vakava paikka ja itse asiassa nuo uutiset, joita nähtiin, niin ne ovat aika surullisia uutisia. Koska vaikka niin kuin ensi alkuun saattaisi tuntua, että no se on ihan kiva, jos meillä täällä ei ole niin tiukkoja talvia enää täällä Suomessa, mutta sitten jos meillä alkaa useampi talvi olla semmoinen, että on marraskuun säätila 4-5 kuukautta peräkkäin, että on pelkkää pimeyttä ja loskaa, niin sitten huomaa arjessaankin, että se ei ole kovin kiva. Ja ennen kaikkea suorastaan vaarallisia ovat ne ääriilmiöt, jotka tässä ovat vaarassa lisääntyä, eli poikkeuksellisen rajut myrskyt. Ja niitä myös täällä meillä Suomessa poikkeuksellisen usein. Ja meillähän on nyt tullut semmoinenkin uusi ilmiö, että kun me ollaan totuttu siihen, että tulva tulee aina vesistön tulvimisesta, että se tulee ikään kuin maata pitkin, niin me ollaan nyt saatu oikein kunnollisia tulvia, jotka tulevatkin taivaalta. Eli että niin rajut rankkasateet lisääntyvät, että siitä tulee erittäin merkittäviä kustannuksia. No sitten tietysti, kun me olemme tekemisissä luonnon kanssa, niin tässä ei ole sellaista yksiselitteistä matemaattista ilmiötä, että kun tehdään näin, niin luonto vastaa näin, vaan kysymys on erittäin monimutkaisesta kokonaisuudesta, jossa on hyvin paljon epävarmuustekijöitä. Mutta avainasemassa on se, että me pystymme näitä niin sanottuja kasvihuonekaasupäästöjä vähentämään, että pystymme varsinkin energiantuotannossa pääsemään pois hiilivoiman ja muiden kasvihuonekaasupäästöjä tuottamaan.